Hei Toni, tervetuloa. Sinut tunnetaan urheilijana, mutta tänään puhut elämästä ja sen haasteista. Voitko ystävällisesti jakaa ja antaa hyviä vinkkejä Suomessa oleskeleville maahanmuuttajille, ulkomaalaisille? Esimerkiksi mitä sinä itse teet, kun elämässä tulee vaikea hetki? Kaikille meille tulee vaikeita hetkiä elämässä, niitä tulee väistämättä, vaikkei se olisi niin kuin edes itsestä riippuva juttu, että se voi olla. Ja itsestä riippumattomista syistä niin elämä tarjoilee meille kaikille varmasti myös niitä vastoinkäymisiä. Niin oikeastaan siinä, kun mulle tulee se vaikea hetki, niin mä yritän aina pysähtyä. Että ensimmäiseksi mä yritän pysähtyä ja miettiä, että mitä on tapahtunut. Ja seuraava kysymys oikeastaan, että mitäs nyt sitten. Niin kun se, että kun vaikea hetki tulee, niin oikeastaan mä oon huomannut, että enemmän siinä kohtaa, jos suutuspäissä alkaa tekemään asioita ja toteuttamaan, niin tulee enemmän vaan vahinkoa. Että se pysähtyminen on niin kuin mulle se juttu, että mä käyn sen niin kuin sillä tavalla läpi, että mitä tapahtui, miksi tapahtui ja mitä nyt sitten. Että se on oikeastaan mulle hetki päivittää niitä omia tavoitteita myös. Maahanmuuttajilla ja kansainvälisillä työntekijöillä on aika paljon haasteita kotoutumisessa Suomessa. Mitä neuvoja sinä antaisit jaksaamiseen ja uskoon itseensä urheilijan ja oman elämän siis kokemuksen näkökulmasta? Joo, mä tiedän. Mä teen itse päivittäin töitä nyt niin kuin maahanmuuttovoittoisessa koulussa ja yläasteikäisten nuorten parissa, niin mä tiedän näitä ongelmia kohtaan päivittäin. Varmasti yksi suuremmista ongelmista on se, että suomen kieli ei ole varmasti se ihan helpoin ensinnäkin oppia, niin siinä on ne suurimmat haasteet. Oikeastaan mun neuvo on se aika lailla sama missä tahansa muissakin elämän haasteissa tai ongelmissa, niin lähtee rakentamaan sitä mahdollisuuksien kautta sitä lähestymismallia siihen asiaan. Eli jos se on esimerkiksi se kieli, joka on mun mielestä ihan ensimmäinen haltuun otettava juttu, jotta kommunikointi on helpompaa ja kanssakäyminen ihmisten kanssa, niin asettaa ne omat tavoitteet ja hakea ne syyt sille, että miksi se vaikeakin kieli kannattaa ottaa haltuun, koska mä antaisin semmoisen vinkin, että monella maahanmuuttotaustaisella ihmisellä kumminkin lähtökohtaisesti sosiaaliset taidot saattaa olla niin kuin kantasuomalaista paremmalla tasolla, niin silloin mä kannustan siihen, että rohkeasti käyttämään kieltä ja rohkeasti ottamaan sen haltuun, niin pääsee ne omat vahvuudet esille. Se on ihan totta, kyllä. Mä kuulin itse, että suomen kieli on yksi vaikeimmista kielistä koko maailmassa. Joo. Paljon kiitoksia Toni tästä ja sinullekin paljon rohkeutta ja tsemppiä. Kiitos. Kiitos.